Morjens! Morjens! Me ollaan turkulaiset siveyspoliisin konstapeli Perälä ja konstapeli Rintala. Eli Sippe! ja Räippe. Me kuultiin, että on mahdollisuus päästä ruisrokkiin. Ja me voitais antaa semmonen vähän niinku siveys- ja turvallisuusopastus festarikävijöille. Ja vessakäynneistä ja miten telttaan mennään, hanuri edellä ja sitten Ja sit yksi asia. Niin. Me tullaan katsomaan, että kukaan ei oo piilottanut niitä viinoja minnekään sinne maahan. Esimerkiksi etukäteen. Tai sit höyryttänyt niitä limsapullon korkkeja auki ja tiiäks vähän lodottanut sinne jotain tai sit tunkenut jotain minikripusseja tänne. Älä kerro niin nyt kaikkea. Joo, pamppu viuhuu siellä ja sit semmoinen. Mutta lauantai hei, me mielellä tultais, kun siellä on meidän lempiesiintyjä. Miten? Vedetään se biisi. Joo. Happy, I'm so happy with you, niin vain tunnit saamme du. I'm so happy with you, that is everything.